Menee muuten joutseni. Tää voi... Hyvää tällä kertaa iltaa. Aurinko on just laskemassa, mutta mepä ollaankin menossa pöllöretkelle. Mulla on tästä Sipoonkorven kansallispuistosta tuore havainto lehtopöllöstä. Kiinnostaa nähdä, huhuileeko se täällä tänään tai peräti näyttäytyykö. Sen lisäksi täällä saattaa vilahtaa esimerkiksi vuoden lintu huuhkaja, joka esiintyy tässä Sipoonkorven kansallispuiston logossakin. Mutta vielä kun päivävaloa riittää, niin eikö he esitellä jakson vieraat? Moi, mä oon Peeda. Mä olen Tampereen likkoja ja tasoltani mä olen ulkoilija. Ja jos nyt lempilintu pitää sanoa, niin se on kyllä ehdottomasti töyhtöhyyppä. Moi, mä oon Roope. Mä oon keltanokka tasoltani tässä lintuhommassa ja lempilintu on torin isoin lokki. Okei, mennään siis vaan. No niin, Beeda ja Roope. Tiedättekö te ihan tosissaan, mihin me ollaan menossa? Eikö me Sipoonkorpeen nyt olla lähes? Kyllä. Testasin vaan, että olette kartalla. No, Joo. vähän joo. Osaan vielä lukea. Pöllöretkelle, onko tuttua hommaa? Ei ole ainakaan itsellä yhtään tuttua hommaa kyllä. Ei kyllä pöllöretki. Miltä kuulostaa? No siis mun mielestä tää kyllä kuulostaa tosi kivalta. Sillä niinku muuten tykkää eläimistä, mutta eikin tutustunut lintuihin hirveästi. Niin tää on mun mielestä hyvä chanssi lähteä vähän tutustua, jos vaikka innostuisi. Hyvä. Sitten mun puolesta mä toivotan, no jos ei elämyksiä, niin kokemuksia. Jes. Sitten voidaan mennä. Tää on alkuun pikkasen jäinen, kun tässä on kävelty, mutta sitten tuolla metsässä ei ole enää niin paljon lunta, niin tää helpottuu tää kulkeminen tästä. Nyt vaikka aurinko ei ole vielä laskenut, niin tässähän on jo aika pimeätä, kun ollaan tässä metsässä. Me voidaan ihan vähän aikaa kuunnella heti, että onko vielä lintuja äänessä. Mä en ainakaan kuule mitään. Mä kuulen vaan Roopen. Chirp, chirp. Joo. Mikä se oli? En minä tiedä. Se oli pii. Niin minähän se opas olen. Niin sä sitä opas on. Ehkä se oli palohälytin. Joku laittaa auton ovet lukkoon. Sekin voi olla. No, Opelissa on toi. Se on sähkö-Opel, se on tuo. Ota, hetki. Mikä lintu? Varpuspöllö viheltää tolla tavalla. Oho. Täällä voi hyvin olla varpuspöllö. Se on semmonen niinku... Toi kyllä kuulosti just siltä. Siis se saattoi ollakin se. Pöllöjähän voi matkia. Pöllöillähän on erilaisia ääniä. Siinä jotkut vähän niinku haukkuu, osa huhuilee ja varpuspöllö viheltelee. Hiiripöllöt vähän niinku ulisee. Ja niitä voi tälleen koittaa sit houkutella. Ja ne saattaa vastata. Mut nyt mä en takaa, että rupeat täällä ulisee niin, että sulle kukaan vastaa. Okei, joo. Mä vaan yrittää. No, katsotaan jos sitä kuuluu. Ehkä syvemmällä. Joo, kenties. Jos se nyt jää määrittämättä, niin viimeistään sit kun juttuja kerrotaan, niin se oli varpuspöllö. Okei. Oli se varpuspöllö. Ja hei, nyt ollaan pitkospuilla. Tässä menee vettä alla, niin ei mitään hölmöilyjä ja tönimisiä. Tälleen kun me tässä hiljaa lähes äänetti hiivitään ja edetään, niin on hyvin todennäköistä, että me nähdään esimerkiksi hirvi. Hirvi! Oh my god. Onpa se niin hienon näköinen, hei. Sehän on siistiä törmää hirveä täällä. Joo. Viimeksi mä kävin täällä, niin täällä oli siis hirviä. Wow. Voiko sä imitoida meille äkkiä hirveä, Aleksanteri? Ehkä mä en siihen lähde. Hei, otetaan pieni ihan vaan kisa kunniasta. Kuka näkee ensimmäisen tähden tai planeetan, niin kunnia hänelle. Ja nyt kun etsitään ensimmäistä näkyvää tähteä, niin miettikää minne kantsii katsoa. Tuollahan on aika valosaa. Tuolla taas pimenee. No niin, oikeesti mä katson tonne. Eihän nyt näin valosalla näy mitään tähtiä, ei. Ihan kuin luokkaretkellä olisi, kun opettaa tuolla. Tuollahan on valosaa, niin katsokaa tonne päin ehkä mieluummin. Mutta what? Kohta saattaa näkyä siis. No sieltä. Hei. Oh! Joo. Ei, se on joku lentokone. Eikä oo. Se on joku lentokone, lentokone. Se on Jupiter. Se on joku Airbus, älä... Älä nyt viitti. Se on ihan tosi juttu. Se on Jupiter. Jupiter on tuolla korkealla.
Se on joku lintu. Me nähdään kaukoputkella, se ei sieltä karkaa mihinkään. Huomattavaa on siis, että se ei tuiki. Tähdet tuikkii, planeetat ei. Mutta me nähdään se kaukoputkella, se ei tosissaan nyt tässä parin tunnin aikana häviä tuolta mihinkään. Onko meillä kaukoputki? Meillä on kaukoputki tuossa repussa. Katsotaan sen ympärillä on 4 kuuta, mistä sen voi vielä varmistaa Jupiteriksi, jos ette usko. No, uskotaan. Eli sä nyt voitit tämän meidän skapa. No, No, mutta tää oli aika rigged mun Joo, mielestä, kun oli. hän tämän kilpailun sanoi ja sit on vaan se, ja ensimmäinen. mutta jos ette saanut vielä tosta tarpeeksenne, niin jatketaan matkaa ja palataan tuohon vielä myöhemmin, eikö niin? Joo, uusi kisa vielä. Tää ei jää tähän näin. Siis oliko se nyt joku pöllö? Se oli joku pöllö. Mä unohdin jo mikä pöllö. Siis lehtopöllöstä mulla on täältä havaintoja. Viime kerralla täällä naukui lehtopöllö. Naukui? Joo, se pitää vähän kaikenlaisia ääntä. Siis se saattaisi... Mä uskon, että silloin nyt toi pesintä jo käynnissä. Anteeksi, mä en yhtään kuunnellut, mitä sä sanoit. Joo, ei se siitä, siis siitä pöllöstä vaan. Miltä lehtopöllö näyttää? Onko se kuin iso? Se on, olisiko se pikkasen varista pienempi tai noin variksen kokoinen. Okei. Nyt aika pieni. No ei se Joo, kyllä ole hirveän iso. lyhytpyrstöinen, ruskea tai harmaa. Niistä on vähän 2 värimuunnosta. Onko se ihmiselle vaarallinen? No ei sentään. Nyt tullaan taukopaikalle. Ei ole ketään. Se voi olla, että täytyy ihan itse laittaa tulet. Hyvin täällä näkee. Tuli valasee sitten. Tuli valase. No en mä nyt tiedä kuinka hyvin täällä näkee. Ai, että täällä tuoksuu. Kato, joo, tässä on vielä hiiloksetkin. Ai että kun ois makkaraa. Ai vitsi. Niinpä. Ai jaa. Ei yhtään valmiita klapeja. Niin, vähän pui. Äänet tässä tulentekoskenessä. Toivottavasti lähtee. No siinä on kyllä klapilla koko. Ei edes oo. Ei niin. Nyt se sammu. Ei sammukaan. Eikö se ole siistiä? No Onko varmasti? No kunhan ei ois kylmä, niin taisi vielä siistimpää. Kohta on lämmin. On se hienoa, kun pojat soittaa pianoa. No niin, nyt mä oon etsinyt tänne kohteen sen, mitä me jo tuossa aikaisemmin katsottiinkin, niin katsotaan Jupiteria. Ja Veeda, voit aloittaa. Koitapa löytää sieltä. Okei. Ja Jupiter. Roope, voit koittaa etsiä kiikarilla. Se on siis toi kirkkaana näkyvä. Pitäisikö täällä näkyä jotain? Toi superkirkkaana tuolla noin. Okei, mä yritän etsiä. No nää kiikarit kyllä paljon auto, mutta... Ei, kyllä se vieläkin on mulle vaan semmonen pilkku. Voiko mulla olla liian pitkät ripset, kun mun on jotenkin vaikea saada mun silmä sinne? Oikeesti champagne problems, am I right? Ei oo helppoa. Ei oo. Kyllä se tossa sä näet, se on ihan niinku pyöreä reunanen. Joo, kyllä mä sen näen. Löytyykö se sieltä? Joo. Se on Jupiter, eli kreikkalaisen mytologian mukaan Zeus. Oikeesti? Roomalaiset on nimennyt planeetat pitkälti. Kreikkalaiset on taas nimenneet noita tähtikuvioita. Roope, katso. Katso nyt sinäkin. Oliks tää? Joo, se on siellä. Löytyykö? Mä en näe mitään, tää on musta. Hei. Siellä on herra. Onko? Näkyykö 4 kuuta siinä? Joo, vittu se on vihainen. Jotain se siellä huutelee. Joo. Itse ukko ylijumala. Wow. Mut siellä, Jupiter. Ja kyllä tuo vähän paremmin näkee kuin näillä. Joo, En mä varmaan ikinä nähnyt siis mitään planeettaa siis noin läheltä. En mäkään. Jupiter on kyllä tosi kiva
kohde katsella. Ja valitettavasti Saturnus ei nyt näe. Se on kans Onko aika sun makea. lemppari? Mikä on sun lemppari? No kyllä mä sitä Saturnusta tykkään katsoa, mutta sitten kun mennään noihin tähtikuvioihin, niin tuolla on se Seulasten tähtikuvio. Joo, Niin joo. se on semmoinen kiva katsoa. Eli tässä siis simppeli resepti. Hiillos banaanit, Fazer sinistä ja banaani. No mä katon laitoin tän keltaisen takin nyt, No kun niin, oli tää sävy, banaanihetki, sävy. niin piti Joo. laittaa tietenkin teeman Ja mukainen asu. sit kun banaanilla on se semmoinen panterilook, niin se on aika hyvä tonne hiilokselle. Sitten jos se on ihan semmoinen vihreä, niin se kestää vähän kypsyä tuolla. Mutta idea on simppeli. Siitä suklaata, sinne vaan kuoren väliin. Sen verran kun maistuu. Siis mä en oo ikin niinku ajatellut, tiiäksä, Joo. tämmöstä. Mut siis tämähän on varmasti ihan sika hyvä. Siis kuinka fiksu. Joo. Niin, No nimenomaan. ihan fiksuu, joo. Siis ihan yllätysten yllätys. Siis mä toivon, että se kuka niinku, tiiäks, tän on keksinyt, niin voi hyvin. Toivottavasti sen tiedäks tyyli on aina sellainen mukava viileä. Ja se ei ikin joudu ruuhkaa. Jep. Tai joudu kävelemään jonkun hitaamman takana. Sitten laitetaan ne tuohon vaikka hiilokselle. Siinä ei meillä ihan vielä hiilostaa, mutta me voidaan laittaa ne tuohon jo lämpenemäänkin. Laitetaan vaan, kato, kun me ollaan malttamattomia. Nostetaan pikkasen ja tykätään sitten. Tää on kun salilla kävis, kun yrität laittaa teko oikeaan kohtaan. Ai ei, tää painaa, tää ehkä 75 kiloa, ei tapa. Kun meillä ei vielä hiilosta ole, niin laitetaan ne vaikka nojaamaan tuossa toisiinsa. Ne voi siinä pikkuhiljaa sitten tulla. Jee! Sitten tosta on tullut varmaan Bedalle ensimmäinen. Mitäs tää on ihan tulikuuma? Onko se, no tuntuuko se kuuma? Ei, tää on ihan lämmin. Ai ettien, että. Onko se mun ihan kivan kuulla? On. Mut nyt mä pelkään, että mä myös poltaanko mä kieleni. Varovasti, joo. Okei, herkku. Ui juma. Siis ihan superhyvä. Tosta noin tommonen hyvä biitti. Ajatteko tää oikein höyryy? Jep. Siis tää oli ihan crazy idea. Oi, että tää on hyvä. Eikö niin? Mitä ihmettä? Oli Siis tää on niin simppeli, mut niin sika hyvä. Jep. Sinne jäi hiilokset ja sitten jos ootteko valmiiksi lähteä? Joo, me ollaan niin valmiita lähteä. Kato nyt putos. Noniin, nyt ollaan valmiita. Noniin, sit mennään. Banaanit on syöty, Ollaan- eikä yhtäkään pöllöä nähty. Ollaan puolivälissä retkeä. Mitä? Ellei haluta kiertää. Mitä sä sanoit? Okei. Hetkonen, eikös meidän pitänyt noita tummansinisiä? Ai niin muuten piti. Mut ei täällä oo niitä, niin mennään nyt näitä. Okei. Perässä vaan. Tässähän tässä lämpee Mä taas luulin, kivasti. että Aleksanteri, sä olet käynyt täällä aikaisemmin. On, mutta emme tässä kohtaa. Mitä? Mä en halua lähteä nyt enää mikään 7 kilsan lenkille. Aleksanteri huijaa, me tultiin tästä. Ai me oltiinkin täällä. Oomme täällä käynyt. Ai täällä me ollaan. Täällä. Joo, kyllä mä ton kiven muistan. Sitten jatketaan Tässä. tästä se kierros loppuun. Siis mitä? Niin aivan, me mennään tätä pidempää reittiä. Pitää tässä nyt vaikka lämmet. Tää ei oo hirveästi pidempi. No, toi oli 0,7, tää oli 1,3. Tää voi olla sen verran. Siinä luki niin, en mä nyt noita keksinyt. Juu. Tää menee nopeasti. Reilu kilsa vaan. Huoli pois. Sitten jossain vaiheessa meidän pitää olla hetki hiljaa, kun meidän piti kuunnella niitä pöllöjä. Niin, Roope. Hei, oiks mun paha? Haaveeksi jäi. Niin hiljaisuus kuin pöllötkin. Seura kuitenkin paikkasi jutullaan havaitsematta jääneet lajit enemmän kuin hyvin, eikä retki olisi ollut ainakaan hauskempi ilman heitä. Vaan miten viihtyivät vieraat? No joo, viihdyin vähän ei olisi ehkä ihan näin pimeätä tarvinnut tulla. Joo, kyllä mä oon viihtynyt tuolla mettässä. Ei oo kyllä pitkä aika tullut kömmittyä siellä. Niin. No ne banaanit oli tietenkin niinku ihan sairaan hyviä, mutta vähän kyllä harmittaa, ettei pöllöjä nähty. Päällimmäisen mulla varmaan jäi mieleen, kun katseltiin sen Jupiteri sit putkessa. Se on aika siistiä, en oo ikinä nähnyt. No lähtisi, mutta
ei ihan näin kylmällä kyllä tarvi. Aivan varmasti lähden uudestaan. Pelkästään niiden banaanien takia voi lähteä uudestaan, mutta kyllä mä muutenkin lähtisin ilman banaaneja. No tullaan huomenna uudestaan. Joo, sama keissi huomenna. Sama keissi huomenna. Sama iltalenkki. Tuoksi taas banaanit ja suklaat, niin mä oon kyllä messissä. Joo, mä tuon.